Tämä erää on samalla tavalla niin kuuma erä numero 3. Ja sitten on naisten vuoro uudessa ja selkäuukia. Tosiaisten elämässä on 7 erää ensimmäisessä erässä 3 uimaa jo päädyssä radalla 3 Sami Haatinen ja radalla 4 Siiri Tossi ja radalla 5 Alma Riita. Tyttöjen uiduimetun jälkeen Koulisen koulutusti johtaa tätä kulmaa ja 29.09 ottaa vuoristoon ensimmäinen tiistai. Toisella eli sydämen 29.87 vuorista perässä ja sovitaan luokan 3. Vuoristokin Komskin takelissä tulee maalin ensimmäisenä ajassa 1.00.6.